Mä oon Pekka Väänänen ja me ollaan Vantaan Hiekkaharjussa tällaisen 70 vuotta vanhan omakotitalon kellarissa, johon tehtiin juuri kylppäri- ja saunaremontti. Me kilpailutettiin noin 10 firmaa ja kotiremonteissa oli ratkaisevaa oikeastaan sellainen, sanotaan, se fiilis silloin kun me oltiin neuvottelemassa tässä asioissa, jos se tuli se tunne, että me pystytään itse vaikuttamaan sen prosessin aikana vielä, mitä tässä tulee tapahtumaan. Koska silloin kun tehdään vanhaa, niin kerralla ei pysty sanomaan, mitä kaikkea sinne täytyy tehdä. Remontin lähtökohta oli se, että mulla on asuttu tässä 17 vuotta, josta 10 vuotta tämä remontti oli niin sanotussa meinaamovaiheessa. Ja kun meinaamovaihe valmistui, niin päästiin prosessin toteuttamisvaiheeseen. Eli tämä alkoi mennä niin huonoon kuntoon tämä sauna, että tämä oli kerta kaikkiaan pakko tehdä kokonaan uudestaan. Tämä on siis purettu sillä tavalla, että tästä on tullut kaikki pois. Lattiaa myöten täällä on laitettu vesikiertoinen lämmitys lattiaan ja ei täällä ollut mitään, mutta kiviseinät jäljellä siinä vaiheessa, kun alettiin rakentamaan. Remontin tavoitteena oli se, että me halutaan nauttia. Me halutaan nauttia täällä kotona, me tykätään saunoa ja kun kerran aletaan tekemään, niin tehdään sitten hyvää. Tavoitteet toteutu ainakin niin hyvin kuin me osattiin kuvitella, jos ei jopa vielä paremminkin. Me ollaan tähän lopputulokseen todella tyytyväisiä. Remontista jäi mieleen itse asiassa vaivattomuus. Ja se, että kaikki, mitä me sovittiin, aikataulut ja prosessi, kuinka se etenee ja näin poispäin, ne piti paikkansa. Ja aina kun tehtiin jotakin muutoksia, niin se sovittiin aika jämptisti.